Tervetuloa tänne keväiseen Kuusamoon. Täällä on vielä aika paljon lunta paikotellen, mutta pikkuhiljaa kevät tulee. Ja tänään me ollaan tosiaan täällä meidän professori Räsäsen tiellä, mistä löytyy meidän tää uudempi tehdas ja toimisto. Ja sitten tuolta lähdetään kohta kävelemään tonne meidän niinku vanhan tehtaan syövereihin tehtaan myymälän kautta, niin katsotaan vähän siellä, mitä täältä löytyy niin kuin tänä päivänä. Ja tänäänhän tarkoitus on käydä läpi nämä meidän 26 uudet kesäuutuudet. Meillä on siellä uutta haukiräsästä, Signature Räsänen 12-senttinen, vähän kevyempi leijapeltiversio heittomerkeissä. Ja sitten tietysti uusia värejä ja kuosia näihin vanhoihin klassikoihin. Ja tossa tosiaan näkyy toi meidän uudempi tehdasrakennus. Vanhempi tehdas on tuolla, missä tosiaan kuvataan sitten vähän sielläkin sisällä. Ensi vuonna 2027 tulee Kuusamon uistimen perustamisesta 60 vuotta, eli historiaa kyllä on. Kuusamon uistimo on perustettu 1967 ja me ollaan nyt ajateltu, että me vähän enemmän kuvataan täältä itse lähteeltä matskua. Paljastetaan vähän noita tehtaan syövereitä ja sneak peekia semmoisiin paikkoihin, missä ennen ei ole kyllä kamerat käyneet. Niin, ja videon lopuksi meillä on perinteinen mega super hyperarvonta, missä me arvotaan kaikki tämän 26 kesän vieheet yhdellä läpi jollekin onnekkaalle, ja arvontaan voi osallistua kommentoimalla tätä videoa YouTubessa tai meidän muissa sosiaalisissa kanavissa, ja voi vähän vaikka kysyä meiltä, että mikä täällä kiinnostaisi täällä Kuusamon uistimella, tietää jotain historiajuttuja tai muita, niin me pyritään kyllä niihin vastaamaan. Mutta mennään sitten katsoa tuonne tehtaan myymälään sisään, että mitä kaikkea täältä löytyy. Eli täältä meillä löytyy tätä kakkoslaatua seinää. Tietysti tässä on kaikki meidän katalogin tuotteet löytyy täältä myynnistä ja meidän verkkokaupasta myös. Mutta sitten me on tähän spesiaali täällä. Meillä on tällaista niin sanottua kakkoslaatua, mitkä on sellaisia tuotteita, missä esimerkiksi maalarilla on käynyt joku sellainen pikku vahinko, että on jotain valumaa tullut jonnekin tai joku naarmu uistimessa. Mutta tästä kun näitä katsoo, niin meillä on niin kova tää laadunvalvonta, että en mä esimerkiksi tässä hauessa kyllä huomaa mitään eroa siihen ihan normaali malliin. Ja sitten täällä on tietysti myös tällaisia värejä, mitä ei meillä niinku muuten ole, maalareiden testivärejä. Ja useasti niinku maalarit tekee meille erilaisia värejä testiin, kun me pyydetään, tai sitten ihan tekevät siellä vaan jotain värejä, mitä kaikki me testataan. Ja täältä löytyy sitten myös alvipuolen, tai niin sanottua kakkoslaatua, ja sitten täällä on myös tämmöisiä poistuvia malleja, mitkä meiltä on aikanaan poistunut valikoimasta, niin ne tulee kaikki sitten jossain vaiheessa tänne myyntiin. Katsotaan, mitä sitten täällä on. Niin. Tässä on itse asiassa Kuusamon uistimen ensimmäinen prässi. Se on, väittäisin, että se on sieltä vuodelta 1967. Se on tänne jätetty tänne muistuttaa pitkästä historiasta. Tämä on myös osa historiaa, tämä meidän kalastajan opas. Vuoden 2026 opas on jo nyt kaupoissa, saatavilla kaikista hyvin varustetuista kalastusta myyvistä liikkeistä. Ja tietysti digiversiona tuolla meidän nettisivulla. Ja täältä löytyy käytännössä löytyykin kaikki meidän tuotteet, mitkä tällä hetkellä on tuotannossa. Ja tosi paljon hyviä tipsejä ja vinkkejä. Tämä on ilmainen. Tämä kannattaa ehdottomasti käydä noutamassa. Ja tämä on, niin ensimmäinen tämmöinen on tehty vuonna 1973. Siitä asti joka vuosi me ollaan tää tehty. Sitä ennen oli vaan semmoisia sivun lehtisiä tai muita, mutta 73 on ensimmäinen tämmönen niinku katalogi. No niin, käydään sitten vielä tuolla niinku katsomassa tuolla vanhan tehtaan syövereissä vähän miltä siellä näyttää. Tervetuloa sitten tänne meidän niinku tehtaan syövereihin. Täältä niinku näkyy seiniltä. No, tässä voi vähän näyttää. Täällä on vuosien varrelta, 67 Kuusamon uistin perustettiin, niin tässä on malleja, mitä Paavo Korpua on aikanaan tehnyt, seinälle päätynyt ja näähän ei todellakaan kaikki ole ikinä päätynyt meillä tuotantoon, että täällä on paljon malleja, mitkä jostain syystä on jäänyt pois, mutta mä kerron lisää sit siitä tuotekehityksestä tuossa vähän myöhemmin. Mutta sitten mennään näihin meidän kesä 26 uutuuksiin. Ja meillähän on vaan yksi uusi malli tulossa, niin kuin kokonaan uusi malli. Meille tulee tähän haukikoon Räsäseen, eli 12 senttiä 36 grammaa on tää uusi malli. Ja tässähän meillä on ollut se 12-senttinen 50-grammanen jo vuosia, mutta nytten lähinnä sen takia, että meiltä on kyselty jo pitkän aikaa tästä tämmöistä leijapeltiversioa. Eli käytännössä
ohuempi. Tää painaa tosiaan 36 grammaa, kun se painaa 50 grammaa se alkuperäinen 12-senttinen. Ja me ollaan tätä vähän niinku tuunattu muutenkin. Tää on nimeltään Signature Räsänen. Tässä on tämä meidän evälippa on täällä myös lisänä. Sitten on yksiharakoukku. Eli tämä yksiharakoukkuhan tekee sen, että tästä on kala tietysti helpompi irrottaa. Mutta ennen kaikkea niin kalastus tuolla kasvillisuuden seassa on huomattavasti helpompaa. Eli kun kelaa rauhalliseen tahtiin siellä lumpeikon tai ruohon seassa, niin se ei todellakaan jää sillä lailla kiinni kuin kolmiharakoukku. Ja tässä meillä on nyt semmoinen spesiaali juttu, että meillä on 3 aukiseppää meille tehnyt tänne niin kuin omia värejä. Jokainen on tehnyt 2. Tässä on Janne Koiviston Black Pike ja Skidmört, eli paskis niin sanotusti. Niko Saton meille suunnittelema ahti ja tapio. Ja kalataiteilija Sakke Yrjölän tämmöiset realistiset värit särre ja jettu. Ja jos nyt aloitetaan vaikka näistä sakeväreistä, niin näissähän on tosiaan niin kuin sama meininki kuin saken tässä kalataiteessa, että nämä on hyvin realistisia. Tämä särre, mikä imitoi särkeä, on hopeinen toiselta puolelta tietysti, jotta se on mahdollisimman särkimäinen, kun taas tämä jettu on messinkinen. Kaikkihan tietää, että hauki tykkää syödä omiansa. Meillä on itse asiassa me ollaan kysytty muutama kysymys näiltä Signature Seriesin meille tekemiltä kavereilta ja annetaan nyt Saken kertoa, mitä mieltä se on yleensä näistä vieheiden väreistä. Mulla tämä inspiraatio lähtee ihan tästä luonnollisesta kuvioinnista ja väreistä. Nämä hauen kuviot esimerkiksi, niin jokaisessa hauessa on yksilöllinen kuvio ja ne on taideteoksia sinällään ja aika orjallisesti tulee tosiaan katsottua noita luonnonkuvioita ja ne on aina ihan pienestä pitäen ollut esimerkiksi tämmöiset rubiinisilmäiset särjet, niin semmoisia käsittämättömän kauniita inspiraation lähteitä oikeastaan. Niin mistä se lähtee? Luonnosta itsestään. Ja oikeastaan noin tommoset sharttikeltaiset ja tämmöiset voimakkaat niinku hohtovärit on niinku hulluja, todella toimivia ollut kyllä, että ne toimii pimeässä ja hämärissä olosuhteissa. Meillähän on melkein aina hämärää täällä Suomessa. Tietysti keskikesän auringonpaiste ja kevään loimutus tietysti erikseen, mutta vahvasti kontrastiset värit on niinku mielenkiintoisia ja toimivia. Mulla mikään väri ei ole oikeastaan hullu. Meitä on aina tykännyt runsaista väreistä ja värikkäistä uistimista. Olen jonkun semmoisen psykovärisen nimennytkin jonkun Jerkin psykoväriksi, mutta silloin siinä on ollut kaikennäköisiä sekavia värejä ja sitten se maalauskin on ollut semmoinen psykedeellinen tämmöinen Jimi Hendrix Experience henkinen jos sinne menee Jimin levykansitaiteeseen ja katsoo sieltä, niin siellä on purppuraa ja keltaista ja kaikki vastavärejä ja ne on niinku hulluja, mutta kyllä ne toimii, se on jännä juttu, niin joskus silloin kun tuntuu, että perusvärit ei toimi, niin kannattaa käyttää rohkeasti värejä. Niin, että yhden värin kun suunnittelisi kaudelle, se on vähän niin kuin joutuisi tuonne autiolle saarelle ja yhden uistimen kanssa haasteet. Vähän ankea ajatus, koska on kiva, että pakissa on useita värejä ja vaihtoehtoja, mutta nyt varmaan jonkun värillisen sitten kuitenkin ottaisin jonkun punaruskean tämmöisen, missä olisi kupari taustalla ja joku hauska kupari ja unertavan metallin yhdistelmä ja siihen jotain ehkä tummia raitoja tai pilkkuja tai jotain. Voisi olla semmoinen yleisväri, mikä toimii monennäköisissä olosuhteissa. Siinä oli Saken näkemystä väreistä ja ennen kaikkea toi ihan mielenkiintoista toi, mistä ne niin kuin värit syntyy. Kaikilla meillä on omat ajatukset siitä. Tämä on vaikka tästä seuraavaksi nämä Koiviston Jannen eli Monkey Lure Factoryn tinkimätön vieheiden tekijä. Jannehan on tunnettu jerkeistä varsinkin tässä haukipuolella. Täällä on erittäin kovat värit, esimerkiksi tämä Black Pike. Ja
Tämä oli kyllä ihan niin kuin munkin suosikki tuossa koekalastuksessa, koska tässä on niin kuin iso kontrasti ja tämä tuntui toimivan ihan samaa, että oot sä jollain pikkulammella lumpeiden välissä kalastamassa vai merellä. Messinkinen taustapuoli, niin tämä kyllä toimi niin kuin sameessa ja kirkkaassa vedessä. Ja toinen väri, perinteinen paskis, vähän tämmöinen niin kuin todella nätin ruskea versio ja sekin on messinkisellä taustalla. Ja annetaan Jannenkin vähän kertoa näistä omista haukiväriajatuksistaan seuraavaksi. Moikka. Mä sain tuosta Kuusamolta 3 hyvää kysymystä ja yritetään nyt vastailla niihin. Pikkasen lunttaan tuosta nämä kysymykset. No, totta kai se inspiraatio tulee vähän ehkä noista kaikista 3, mutta ehkä enimmäkseen niin kuin kokemukseen pohjautuvasta. Eli kun kalastaa paljon, niin totta kai tulee jonkinlainen käsitys, että mikä toimii ja mikä ei. Toki fiiliksellä teen aika paljon. Uusien asioiden luominen nyt vaan on niin kuin kivaa ja siitä saa mielihyvää ja välillä syntyy jotain oikeasti aika hienoakin. Jos nyt miettii vaikka näitä mun tekemiä räsäsiä, niin blackpike ja paskis, niin nämä nyt on aika pitkälti kokemukseen perustuvia. Ja hyvinhän ne on toiminut. Eihän niin kuin näillä väreillä pahasti voi pieleen mennä. No villein tai yllättävin väriyhdistelmä. No haukihan on siinä mielessä mielenkiintoinen kala, että välillä haukea saa ihan millä vaan. Ja sitten taas toisinaan ei niin kuin millään. Sitten kun on oikein vaikea päivä, niin totta kai mä lähden ensimmäisenä luomuväreillä. Eli hyvin maltillista. Ja sitten taas toisaalta mä lähden ihan toiseen ääripäähän. Eli mitä sekopäisempi väri, niin sen parempi. Joskus se toimii, joskus ei. Kyllä mulla vähän semmoinen käsitys on, että oikeana päivänä niin eihän niin villiä väriä löydykään, mihin hauki ei ottaisi. Et kyllä kaikkea on kokeiltu. Esimerkkeinä mä nyt voisin näyttää vaikka tällaisia, missä on niin kuin iso kontrastia, paljon fluoresoivaa väriä. Nämähän ei niin kuin tietenkään muistuta mitään luomukalaa. Näillekin on paikkansa. Ja välillä ne toimii niin kuin ihan älyttömän hyvin. Ja tietysti sameessa vedessä niin saa olla kontrastia ja näkyvyyttä. No joo, mä en itse asiassa tehnyt tätä väriä tuohon räsäseen. Ja ihan siitä syystä, että räsäsessä on jo tosi nätti, hyvä, kattava värikartta. Ja tämä väri löytyy sieltä. Eli ei ollut mitään järkeä tehdä päällekkäistä väriä. Mutta se yksi väri, se olisi ihan ehdottomasti tämä. Eli perusfeegis. Tai sillä nimellä mä sitä kutsun. Eli tossa on tosi peilaava kylki, musta selkä ja sitten on fluorioranssi vatsa. Ja tässä nyt yhdistyy niin kuin luomu, mutta myöskin ärsyke. Tässä on vähän kaikkea. Ja tämä olisi ihan ehdottomasti se, minkä mä valitsisin koko vuoden kalastuksen. Mä voisin ihan hyvin heittää pelkästään tällä värillä. Mutta tämmönenkin löytyy sieltä Kuusamon värikartasta. Näin. Kiitoksia. Ja sitten 3. meillä on täällä kalaseppänä. Meille montan muutaman värin on Niko Satto, hänhän on tunnettu tällainen haukikalastaja, joka kalastaa paljon lusikoilla, aina kalastanut tuolla Turun suunnalla. Ja Niko oli itse asiassa ensimmäisiä, joka jo silloin aikanaan vähän kyseli, että olisiko tämmöistä kevyempää leijapeltiä mahdollisesti tästä isosta räsäsestä saatavina. Ja tässä on tämä ahti, sininen ja hopeisella taustalla. Ja sitten on tapio vihreä messinkisellä taustalla. Ja näähän nyt on 2 sellaista, jos miettii hauenkalastuksen aika perusväriä. Että tämä niin toimii varmasti koko Suomessa tämä vihreä. Ja merellä mä ainakin itse tykkään käyttää tosi paljon tätä sinistä. Ja kuunnellaan, mitä Nikolla on kerrottavaa näistä väreistä.
inspiroidun viehesuunnittelussa totta kai luonnosta, mutta myös siitä, että minkälaisilla vieheillä kaloja tulee. Tämä uusi tapioväri, niin kyllähän tässä pohjana on klassinen haukiväri, vihreä, joka löytyy muun muassa suurhauesta. Ja niin kuin näette, niin ei tämä ihan sattumalta ole tässä kunnossa. Että kyllä sitä on hauet puru ihan huolella. Ehkä erikoisimpia värejä, millä mä oon kalaa saanut ja ihan hyvinkin, on aurinkokuningas. Eli tässä on hilehopea pohja ja sitten on ikään kuin hilekultainen toi pääosa. Ja erityisesti tosi kirkkaalla auringonpaisteella tyynellä kelillä, niin monesti pitelemätön peli. Jos mietitään, mikä olisi niinku semmoinen koko kauden yksi väri, niin olisi tosi helppo vastata toi vihreä, koska vihreä on mulle sellainen varma koko kauden väri, mutta mä kuitenkin yllätän ja otan ystäväni Sakarin sitoman perhon, eli oranssi, kelta, valkoinen. Ja tää toimii kyllä keväällä ja syksyllä ihan hyvin perhossa, niin varmaan se toimii uistimessakin. No niin, ja tässä siis tosiaan on tämä meidän uusi Signature Räsänen, 12 senttiä, 36 grammaa, ja nämä on kyllä sellaisia värejä, että vaikka Kuusamon uistimella pitkä historia onkin, niin tällaisia värejä ei ollut kyllä meillä ennen näissä niin kuin haukiuistimissa, eli ihan suosittelen kyllä kokeile hauelle. Tämähän on niin kuin parhaimmillaan tämmöinen, sanotaan tämmöinen niin kuin leijapelti on siinä hauen kudun jälkeen, kun se hauki haluaa sellaista, missä on paljon välkettä, eli niin sanottu tämmöinen niin kuin spinneri-aika, niin on myös paras näille lusikoille mun mielestä keväällä heti, mutta kyllä nämä toimii niin kuin läpi kauden, ja näissä kun on tämä yksi haarakoukku, niin kannattaa tosiaan muistaa se, että siellä niin kuin matalassa ja kasvillisuuden seassa, niin se on erittäin toimiva ratkaisu. Okei, rehellisyyden nimissä sanotaan, että ei se kalakaan siihen ihan niin hyvin tartu kuin kolmihaaraa, eli se vaatii niin kuin vastaiskua silleen vähän reippaammin ülöspäin. Ainakin itse huomannut, että se toimii sitten ihan hyvin, mutta ja näihin voi tosiaan vaihtaa ihan hyvin sen kolmihaarakoukun, jos siltä tuntuu, että tuollainen 2/0 tai 3/0 kolmihaara toimii ihan hyvin vielä tämän evälipan kanssakin. No niin, nyt ollaan täällä vähän niin kuin toisella puolella tehdasta katsomassa täällä meidän näitä klassikkomalleja, mihin tulee uusia värejä ja kuoseja. Ja jos nyt aloitetaan tuosta Räsäsestä, ja nyt täällä sen huomaa hyvin, kun on täällä tehtaalla ja näkee seinillä noita vanhoja räsäsiä, niin meillähän on tällä hetkellä Räsäseen, jos laskee kaikki Räsäsen eri mallit yhteensä, niin meillä on varmaan niin kuin 100 tai enemmänkin eri kuosia. Niin me ei nyt niin hirveästi tuoda niitä joka vuosi lisää. Tuolla just eilen katoin ensimmäistä Kuusamon virallista tätä niin kuin katalogia. Se on vuodet 73, niin siellä ei voi kertoa, että Räsäseskään ei ollut montaa väriä. Siellä oli ne perinteiset kupari, hopeakupari, mustakupari, ahven, sininen ja sitten yksi punainen väri, ettei siellä niin kauheasti ollut. Nykyään asia on toisin ja me tulee nyt niin yksi uusi väri tähän Räsäseen eli 7 ja tuohon 50/14 eli siihen vähän pitempiheittoiseen 5 tulee tällainen huurepinkki. Eli täällä on vaalealla pohjalla on tuollaista huomiopinkkiä ja vähän hileitä päällä ja kupari taustalla. Ja itse asiassa tämä on ollut erittäin kova väri tuolla, kun lähdetään tuonne niin lohikalajahtiin pohjoiseen. Tämä on se 7. Ja sitten niin kuin mä sanoin, niin tähän 5-senttiseen, vähän paksumpaan 14-grammaseen sama väri. Ja nyt kun puhutaan näistä jalokaloista, ehdittiin vähän puhumaan, niin päästään näihin meidän ehkä mun mielestä legendaarisempaan jalokala meritaimenvieheeseen, eli tähän lätkään, minkä Korpoan Paavo silloin 60-luvun lopulla suunnitteli. Ja tämä lätkähän on niin kuin ensimmäinen Paavon suunnittelema, mikä meille tuli niin kuin ihan tuotantoon lusikkauistin, koska aikanaan Kuusamon uisti silloin kun aloitti, niin oli Vaappu ja Kitkan Viisas ja Muojärven Vikkelä. Mutta tämä on nyt se ensimmäinen lusikkamalli. Okei, no se ei ole ihan tämä paksumpi 25-grammanen versio. Tämä on nimenomaan se, mitä mä itse tykkään käyttää taimenelle ja lohelle, jos pääsee lohia heittelemään jonnekin pohjoiseen. Ja siihen tulee myös tämä
sama väri, huurepinkki, kuparitaustalla. Ja tällä kyseisellä tuolta Norjan rannoilta testikalastuksessa aika hyvin tulikin lohia. Sitten meille tulee pari vähän erikoisempaa väriä siihen kanssa. Eli tämmönen Evil Eye, tämmönen Sauron-versio pumusta voisi sanoa. Kuparitaustalla, sekin. Ja sitten tämmönen perinteisen ahvenkuosin ja ehkä papukaija värin sekoitus, eli tää villisilmä. Ja se on messinkinen tausta. Nämä oli kaikki siis erittäin kovia viime kevään ja syksyn testikalastuksessa just nimenomaan meritaimenelle tuolla eteläisellä merialueella. Ja mä innolla odotan, että pääsee nyt taas kohta niitä heittelee lisää. Ja sitten nämä silmävärit tulee tähän 14-grammaseen pätkään. Eli tämä 14-grammanen on nimenomaan se, mistä ne aikanaan, minkä Paavo teki. Tästäkin nyt pakko sanoa, että moni ajattelee, tai luulee, sanotaan näin, että tämä meidän 25-grammanen on niin kuin vaan paksumpi versio tästä. Mutta sehän ei pidä paikkaansa. Mä en tiedä, ehkä sillä kameralla pystyy tämän demoomaan, jos tuossa näkyy. Eli muotoilu on eri. Tämä on paksumpaa 2 millistä, mutta se on myös muotoiltu tuolla kärjessä, se varsinkin huomaa. Tämä perinteisempi kääntyy vähän ylöspäin, tämä on suorempi. Ja se oli ajatus silloin, kun tätä suunniteltiin, tätä 25 grammasta, nimenomaan tämä meritaimenen heittokalastus veneestä ja rannalta. Ja meritaimen tykkää siitä, että se ui sille putkimaisesti se viehe ja hyvällä haulla, kun taas tämä perinteinen on vähän niin kuin vikkelämpi uinniltansa. Niin tässä ei Paavo Korpua valinnut sitä helpointa tietä, vaan sitä niin kuin oikeasti suunniteltiin sitä muotoja kaikki tähän uusiksi, vaikka ne paketissa aika samalta näyttää. Siinä olisi näitä niin kuin perinteisiin malleihin vähän uutta väriä ja seuraavaksi mennään katsomaan, mitä meille tulee tonne ahven- ja kuhakalastuksen puolelle uutta. No niin, sitten ollaan näiden ahvenvieheiden parissa. Ja tässä meillä joitain vuosia sitten, kun tuli nämä meidän lyijyttävät ahvenlipat, uudet mallit ja ennen kaikkea tämä Spintail-viikari, mikä me tässä nähdään muutamassa koossa. Ja tämähän on täysin lyijytön, varustettu värikoukulla, isolla silmällä ja lipalla, missä on lipan juuressa on leikari, joka pitää huolen siitä, että se lippa pyörii aina. Ja sehän oikeasti pyörii aina. Eli jos sä kalastat tällä viikarilla, mun oma suosikki on tää 18-grammanen, tää lentää ihan älyttömän pitkälle. Muutama sekunti taukoa, niin se putoo jo heti sinne syvälle väliveteen. Tässä on niinku oikeasti hienointa on se, että tää lippa tosiaan, niin se pyörii koko ajan. Siinä pudotuksessa se pyörii, kelauksessa tietysti, ja mäkin kalastan tällä usein tälleen vähän niin kuin jikityyliin pohjalinjassa pomputtamalla. Tai sit siinä välivedessä ja sä tunnet sen vavassa koko ajan sen lipan pyörimisen ja se on tosi makea juttu. Silloin on kiva kalastaa, se tuntuu koko ajan siellä. Ja siihen on nyt 2 uutta väriä tulossa molempiin kokoihin. Näytetään eka tää isompi 18-grammanen, josta uutena värinä on lapinkulta kuparisella lipalla. Tämä oli erittäin hyvä merellä ahvenillekin tämä väri, vaikka tarinoiden mukaan toimii parhaiten pohjoisessa, mutta kyllä se toimii ihan joka paikassa. Ja sitten toisena värinä on tämmöinen punahile, eli äärimmäinen ärsy, oikein tämmöinen niinku kirjolohilampien killeri ja ahvenelle. Sitten samat löytyy tästä 10-grammasesta pienestä viikarista. Tätähän niin kuin voi ajatella joku, että tämä on huomattavasti pienempi kuin toi ja on se 8 grammaa pienempi, mutta voin kertoa, että tämä on niin kuin semmoinen luoti tämä 10-grammanenkin, että tämä lentää lähes yhtä hyvin kuin toi. Ja sitten kun lähdetään tuonne pohjoisen pienemmille joille kalaan, niin tämä on pelastanut mullakin niin kuin useamman reissun. Tämä 10-grammanen viikari muikkuvärissä tai jossain luonnollisessa värissä. Ennen kaikkiahan me ollaan tämä niin kuin ahvenelle suunniteltu kuhalle. Kuhaa tulee, haukea tulee, jalokalea tulee. Erittäin monikäyttöinen lippa. Sitten jos puhutaan niin kuin tällaisesta todella räikeästä väristä, niin meillä on totaalisen pinkki, eli Total Pink. Väri tulee tähän meidän nokkalippauistin viekkaaseen. Tämähän on myös ahvenvieheenä erittäin toimiva, mutta myös
toimii kuhalle ja hauethan menee tästä aivan sekaisin tästä. Tässä on tää lippa edessä, mikä värisee koko ajan siinä heitossa. Tunnet sen vavassa niin kuin koko ajan sen värinän. Ja se herättää ne kalat sieltä kauempaakin kylkiviiva-aistilla iskemään. Ja tää on yksi haara koukulla. Tää on itse asiassa erittäin hyvä, kun kalastaa kasvillisuuden seassa, koska samalla lailla kuin toimii iso räsänen yksi haara koukulla, niin ei yhtään niin hyvin jää kiinni niihin siihen kasvillisuuteen kuin kolmihaarakoukku. Ja sitten tää on myös erittäin kätevä rikata kalajikillä tää perä, jolloin siihen saadaan heti lisää pituutta niin kuin huomattavasti ja houkuttelevuutta. Ja sitten kun tässä on tää koukku täällä ylhäällä, niin tätä voi tosiaan, niin kuin sä voit kalastaa ihan matalassa jopa pohjaa raahaten tän. Tää on myös lyijytön. Sitten tähän me itse puhutaan V-perheestä, eli meillä on viikari, viekas ja sitten meillä on tää vilkas pleidi. Tai tää on itse asiassa lippapleidi, koska tämän vatsakoukun tilalle me ollaan laitettu lippa leikarilla. Eli tämä pyörii myös koko ajan siinä kelauksessa. Tämähän nyt me tulee niin kuin tässä asennossa riippuen kummasta reiästä sä sen laitat kiinni. Mä itse käytän enemmän tätä niin kuin taajamaista reikää, jolloin se tulee enemmän tälle pystyasennossa eikä mene niin syvälle. Eli tää on hyvä varsinkin silloin, kun ne kalat on siinä lähellä pintaa. Ja tämähän nyt normikelauksessa lippa on tässä asennossa pyörimässä ja värikoukku on täällä takana. Ja sitten jos sen haluaa rikata tuohon, laittaa kiinni tuosta etumaista koukusta, niin se menee vähän tälle niin kuin perinteisemmässä uintiasennossa ja syvemmälle. Ja se liike, mitä se tekee, on niin kuin tätä vahvaa heilumista. Erittäin hyvä kuhavie. Siinä kesälämpimiin vesiin, niin oikein hyvä. Ja tämä väri, mikä tässä on Tresköö-väri on tällainen yksi mun niinku suosikkiväreistä meidän kaikissa vieheissä, missä tämä Tresköö on, eli räsänen lätkä. Nyt myös tässä meidän taimen lusikassa on tämä sama väri. Ja tämä väri on niinku, mä itse tykkään tässä sen takia, kun tämä on varsinkin vedestä, on hyvin luonnollinen väri. Tässä on sinistä, vihreätä, sitten vähän tuommoista niinku ärsypinkkiäkin tuolla. Mutta se on paljon niinku luonnollisempi väri kuin ehkä aluksi ajattelisin. Sitten perinteiseen kuflippaan, eli tähän, mikä on jo, tän on Paavo Korpua tehnyt ymmärtääkseni, muistaakseni 70-luvun alussa. Eli siinä on tää 7-grammanen versio ja 5-grammanen versio, niin niihin tulee väri punataimen ja vihertaimen. Ja nyt ensimmäistä kertaa nämä kuffit on meillä pitkään aikaan myös messinkirungolla. Eli siellä on toi kultainen messinkirunko ja tietysti kuflipan tuttu perhokoukku. Ja tää on niinku semmoinen sanotaan yleislippa. Toimii erittäin hyvin ahvenille, jalokaloille. Ja itse kun tuolla pohjoisen pienemmillä puroilla on käynyt harjustakin kokeilemaan, niin nimenomaan tää 5-grammanen on sellainen millä pystyy kalastamaan niin kuin hyvin matalassa vedessä ihan tuollaisessa niin kuin 10 sentin vedessäkin pystyt sitä kelaa kalastavasti koko ajan. Ja sitten tietysti tämä isompi 7-grammanen on yleislippana ja ahvenille. Tosi hyvin värejä messinki tausta. Siinä olisi meidän niinku ahvensettiä ensi kauteen, eli näihin meidän hyväksi havaittuihin ahvenvieheisiin uusia värejä. Ei kai siinä. Katsotaan, mitä seuraavaksi keksitään. No niin, nyt ollaan katsottu ensi kesän uutuuksia ja olihan siellä niinku paljon uutta. Siellä on ne uudet meidän haukiräsäset ja sitten ihan uutena mallina ja sitten tuli näitä uusia värejä näihin vanhoihin klassikoihin. Mutta yksi uutuus jäi vielä esittelemättä, eli meille tulee uusi peruke ensi kauteen, eli Fluorocarbon valmis peruke. Eli valmiiksi tehty Fluorocarbon peruke. Meillä on 2 kokoa, näytetään ensin tämä pienempi. Eli meillä on 30 senttiä pitkä, 0,40 paksunen. Tämmöinen eritoten ahvenelle kuhankalastukseen suunniteltu peruke, että jos siellä nyt sattuu olemaan vähän haukidangeria tai kiviä tai muita seassa, niin tämä Fluorocarbon jeesaa siinä. Ja tässä on niinku tosi pieni leikari täällä ja erittäin pieni lukko. Ja nämä lukothan on erittäin kestäviä ja ne on kyllä aika jäykkiä aluksi, varsinkin tämä pieni. Eli melkein suosittelen tekoikertoja, kun sitä availee, niin vähän pihdeellä varovasti, että se kyllä sitten löystyy siitä niin kuin sitten muutaman käyttökerran jälkeen, mutta tässä on ollut ajatuskin se, että tehdään mahdollisimman pieni
pieni tästä kokonaisuudesta. Ja sitten meillä on hauen HC-kalastukseen tällainen järeempi versio. Eli tää on 40 senttiä pitkä, 1,06 milliä paksu, eli todella paksu. Kestää niin kuin ihan kaiken hauen kalastuksen vaativat hommat. Ja täällä on sitten vähän isompaa lukkoa toisessa päässä ja leikari toisessa päässä, mutta tosiaan leikari on vaan toisessa päässä, että saadaan, jos mietitty vähän sitä jerkeällä ja kumeilla kalastusta, eli ei niin kuin liian herkästi lähde pyörimään. Mutta sitten kun puhutaan tuosta hauen kalastuksesta ja niistä perukkeista, tää on semmoiseen niin tosi raskaaseen kalastukseen, tää pienempi fluoro enemmän ehkä siihen ahven kuhahommaan, niin sitten tähän, jos heitellään sanotaan tuommoista perus tällaista lätkää tai räsäsen seiskaa hauelle, niin meiltä löytyy nämä meidän perinteiset meidän vaijeriperukkeet. Nämä on ollut meillä vuosia. Täällä on tää numero 6, 25 senttiä, numero 5, 20 senttiä ja numero 4. Ja nämä on itse asiassa, mä suosittelen näitä aina kaikille, koska tää vaijeri on tosi hyvä. Se ei ole niinku liian jäykkä, siihen ei jää muistia, jos se vähän hauki käy sitä kääntämässä, niin se silti tulee suorana vedessä. Ja tässä on 6 tässä paketissa. Tässä kyllä on niin kuin yhdelle reissulle varmasti tarpeeksi. Tää oli mun mielestä on tosi edullinen, että onko meillä 6,60 meidän suositushinta tälle paketille, missä on 6. Eli erittäin hyvä perusperuke tarpeen mukaan. Voi pituuden valita. Ja sitten oli tuossa aikaisemmin oli puhetta, kun puhuttiin näistä isosta tästä uudesta räsäsestä, niin oli vähän puhetta siitä, miten tätä voi niinku rikata, niin voin nyt näyttää tässä esimerkki, miten mä itse tehnyt. Mulla on tällainen, en tiedä monenko tuuman tää toukka on ollut alun perin, mutta mä oon leikannut sen tähän koukkuun sopivaksi. Tosta vaan vedetään se läpi, yritetään putata tuolta oikea kohta, about tossa. Ja sitten työnnetään se siitä läpi. Tässä niin kuin meillä on heti nähdään, että kun meillä on 12 senttinen uistin, siinä on niin kuin tyyliin saman verran nyt lisää. Ja tämähän on vedessä jo aika houkutteleva sille hauelle. Varsinkin, jos tämä on kelluvaa materiaalia, jolloin tämä leijapeltti saadaan vielä enemmän niin kuin leijailemaan. Eli erittäin hyvä, kätevä tuunaus tähän yksihaarakoukkuun. Tässä nyt vähän valmiiksi rikattua vähän pienemmillä toukkajigeillä. Silloin tää ei ole niin järeä tää setti ja melkein väittäisin, että tää ei hirveästi vaikuta tän lusikan uintiinkaan. Tällainen niinku kevyempi jigi. Tossa nyt on vielä tollanen, mikä on pantu vielä pienempään osaan. Niin ei juurikaan vaikuta siihen uintiin. Tietysti tällainen iso voi tosiaan tässä leijapellissä olla ihan niinku hyväkin. Niin kuin mä sanoin, että se ei enää ui ehkä niin hyvin toi räsänen, mutta sitten jos sitä leijutellaan siellä matalassa, varsinkin kelluva jiki, niin on ihan, se on sitten vähän niin kuin muuttaa sitä uisinta, mutta on erittäin toimiva. No niin, olihan siinä taas uutuuksia ja vähän muutama tipsikin. Ja sitten vielä se mega super hyper giga arvonta, mistä mä alussa puhuin. Eli me arvotaan tää meidän 26 kesäuutuussetti, 1 kappaletta näitä kaikkia uutuuksia, jollekin onnekkaalle, ja arvontaahan osallistuminen on helppoa, eli tykkää tästä videosta, kommentoi tänne tai meidän muihin kanaviin somessa, Facebook, Instagram, TikTok. Mikä asia on aina, jos on jotain, tai voi kommentoida mitä vaan, mikä asia on Kuusamon uistimessa ehkä kiinnostanut, mitä et tiedä ja haluat kysyä, niin kysy ihmeessä. Jos on jotain kysymyksiä uistinten teosta, niin kyllä me kerrotaan niistäkin. Ei ihan kaikkea paljasteta, mutta kysy vaan rohkeasti. Tai sitten voit vaan kommentoida, mitä mieltä sä oot näistä uutuuksista ensi kesää. Voittaja arvotaan 1. kesäkuuta, muista sanoinko mä sen, mutta 1. kesäkuuta asti on aikaa osallistua, vaikka useammalla kommentilla ei ole väliä. Arvotaan se voittaja silloin ja ilmoitetaan tietysti asianosaisille ja kaikille ilmoitamme näissä kanavissa, että kun arvota on suoritettu. Menipä vaikeaksi, mutta joo. Kiitos kun katsoit tämän videon, tykkää, ota kanavat seurantaa, me arvostetaan niin kuin sitä kaikkia meidän seuraajia todella paljon. Onnea arvontaan ja kireitä siimoja.